Tämä on siis Kansallisarkiston ja Maanmittauslaitoksen yhteinen karttanäyttely havainnosta kartaksi, jossa seurataan meri- ja maa-aiheista kartoitusta Hamasta alusta saakka noin vuoteen 1900 saakka, osittain kyllä uudempiakin, varsinkin viime sotien aikaisia karttoja. Tämä on siis karttanäyttelymme varhaisin kartta, hollantilaisen Lucas Wagenaarin Suomenlahden kartta 1590-luvun keskivaiheelta. Hän teki niitä kaksi ja tämä on niistä toinen. Se on saatu tänne lainaksi Jon Nurmisen säätiöltä. Hollantilaiselle kartoitukselle on tunnuksellista se, että se ei ollut kovinkaan tarkkaa, jos katsoo esimerkiksi vielä tuota Van Keulenin merikarttaa, joka on julkaistu 1710-luvulla. Sinne on toki ilmestynyt Ahvenanmaa, mikä tässä ei vielä ole edes näkyvillä. Mutta muuten, jos katsoo tätä saariston esitystä, niin aika hankalaa on kyllä tällaisen pohjalta harrastaa purjehdustoimintaa, merenkulkua näillä vesistöillä. Kiinnostavia esimerkkejä projekteja tästä sisävesiliikenteen edistämisestä on nämä niin sanotut läpikulkuvesisuunnitelmat, eli nimenomaan 1700-luvulla selvitettiin näitä Suomen sisävesistöjä. Tässä on parikin tällaista suunnitelmaa. Tässä on suunnitelma, jossa osoitetaan, miten Kokemäenjokea ja Päijänteen vesiä on yritetty yhdistää siten, että on selvitetty, missä nämä kapeimmat kohdat eri vesistöjen välillä. Ja täällä on siis pyritty edistämään sisävesiliikennettä siten, että pystyttäisiin sisävesitse vähäisellä vaivalla liikkua ihan Päijänteeltä ihan Kokemäenjokea pitkin Poriin saakka. Ohitamme tässä matkan varrella maanmittaustoiminnan kannalta kiinnostavan universaalikoneen, jota on käytetty, näin tässä väitetään, tähtitieteellisessä paikanmäärityksessä ja eri kulmien mittauksissa. Tuossa on kuva, jossa näytetään, kuinka se on ollut käytössä. Laitteen on tehnyt maamme hienomekaniikan keskeinen henkilö 1850-luvulla Martin Wetzer, joka oikeastaan loi tällaisen hienomekaanikkojen ammattikunnan Suomeen. Kaivannon kanava, joka siis kaivettiin Längelmäveden ja Roineen välillä. Tässä on siitä tie- ja vesirakennushallituksen tällainen hieno vaihepiirros, jossa myöskin rehellisesti ilmoitetaan, miten siinä kävi. Eli tämä siis avattiin 1830, ja kun siinä järvien välinen korkeusero oli 2 metriä, niin tämä ylempi järvi kuitenkin purkautuu sellaisella vauhdilla, että tämä vastaava silta, joka sinne tämän piirroksen mukaan oli rakennettu, niin se samalla tuhoutui. Ja sitten tämä on se seuraava silta, joka sinne piti rakentaa sitten 1831. Ja näistä asioista on nyt sitten ihaltava rehellisesti kyllä kerrottu sitten senaatille ja miksei jopa myöskin valtiosihteerivirastolle. Tämä toinen interiöri tässä liittyy sitten tähän merikartoitukseen. Olemme Jon Nurmisen säätiöltä saaneet näitä kauniita esineitä keskellä Osmo-niminen parkkilaiva, joka laskettiin vesille 1869, joka sitten 1900-luvun alussa oli muutaman vuoden Jon Nurmisen laivan varustamon omistuksessa. Vasemmalla niin sanottu patenttiloki, jossa on potkuri ja joka heitettiin veteen, ja mekaaninen laite, joka sitten tämän kaapelin kautta siihen ilmaisimeen niin ilmoitti tämän laivan vauhdin. Tämän näyttelyn helmiä tavallaan on tämä pitäjän kartta tai maantieteellinen kartta, joka esittää siis Turkua ympäristöineen. Tähän on uskomattomalla tarkkuudella saatu kaikenlaisia paikanimiä kirjoitettua. Tämä on siis
vuodelta 1650. Sen on laatinut maamittari Hans Hansson. Ja ainoa tapa oikeastaan katsella tätä on käyttää tätä. Tehkää niin ja katsokaa kuinka tarkkaa työtä on jo tähän aikaan me sen aikaiset maanmittarit pystyneet.